Citibank. Näin pääset sisälle App Storeen. Ja näin selaat tuhansia uusia applikaatioita. Ja näin lataat sellaisen suoraan puhelimeesi. Ja kas näin huomaat, että kaikki tulee muuttumaan. I thought I could trust you. Kaikkien aikojen kovin Bond. You don't have to worry about me. Quantum of Solace. Tupla DVD ja Blu-ray nyt kaupoissa. Kaikki kevään merkit K-kengästä. Sporttiset knoksit sekä trendikkäät tango nahkaballeriinat nyt edullisesti. K-kenkä, kun etsit uutta paria. Sun Green Power. Pienempi, täysin kierrätettävä kartonkipakkaus ja täydellinen pesutulos. Uusi Sun Green Power. Siirry mukavuusalueelle. Uusi Golf Plus. Ja tässä meillä on aito Vaasan lapinrieska, leivottu Suomen Lapissa. Ja tässä Vaasan lapinrieskanen, sellaisenaan käteen sopiva. Vaasan lapinrieskanen, tuoreeltaan koko Suomessa. Mitä olisit valmis tekemään päästäksesi eroon tupakasta? Kun olet päättänyt lopettaa tupakoinnin, Nicorette purukumit auttavat sinua pääsemään yli vaikeistakin kiusauksista. Nyt myös uusi mausteinen Nicorette Spice Mint. No morjesta, morjesta. Lataa pomopalvelu ja tiedät kuka soittaa jo ennen kuin vastaat puhelimeen. Tilaa Kärppien oma pomopalvelu lähettämällä tekstiviesti Tilaa Kärpät Pomo numeroon 16505. Volkswagenit myy ja huoltaa autotalo Antti Roiko Ylivieska, autotalo Laakkonen Kajaani ja Pörhön autoliike Oulu, Raahe, Kuusamo. Tämän ja monta muuta ajankohtaista asiaa löydät osoitteesta keventajat.fi. Vakuuttavaa, vaikuttavaa ja varmaa. Nyt kyllä näkyy jo vähän kipinää. Tämä oli erittäin hyvä suoritus. Hyvä viletys. Tosi päheä. Lisää viiltävää tanssianalyysiä ja hulppeita suorituksia luvassa jälleen tänä iltana. Katso Tanssii tähtien kanssa. Maikkarilla tänään. 7:25. Inspiraatiota tarjoaa Citibank. Inspiraatiota tarjoaa Citibank. Uutuus. Lysi Omega 3 Nivel. Hyväksi nivelille. Ovatko hiuksesi vaurioituneet? Silloin ne ovat menettäneet solusementtiään. Elvital Anti-Breakage -hoitosarja sisältää korvaavaa keramidisementtiä. Se palauttaa hiuksiin luonnollisia rakennusaineita, paikkaa murtumia ja korjaa vaurioitunutta hiuskuitua. Hiuksistasi tulee silkkiset. Korjaava L'Oreal pari Elvital Anti-Breakage sisältää keramidisementtiä. Makes you worth it. Loistava romanttinen seikkailuelokuva. Australia. Pääosissa Nicole Kidman ja Hugh Jackman. DVD ja Blu-ray nyt Prismoissa. Kuppi kahvia, kiitos. Haluaisitteko tavallista kahvia vai kenties tätä kalliimpaa perinteistä laatua? Mm.
Nyt voit helposti testata, kuulutko sinä joukkoon, jonka ei tarvitse maksaa autovakuutuksiaan. Etua elämään. HP Pohjolasta. Äiti, taidan todella rakastaa Vitalinia. Rakastan hyviä makuja. Mutta jos vuodet tuovat lisäkiloja, niistä on vaikea päästä eroon. Pieniä valintoja joka päivä. Vitalineassa on paljon hedelmää ja marjoja sekä ravintoaineita, mutta vain vähän kaloreita. Vitalinea, niin hyvää, niin kevyttä. Optikkona pohdin vuosia, kuinka yhdistää kanta-asiakasohjelmat ja rakkaus. Taiteeni avulla nostin piilotajunnastani ratkaisun tähän sieluani polttavaan yhtälöön. Plussaa. Instrumentaariumista. Koirat kommunikoivat monin eri tavoin, mutta ientulehduksesta ne eivät osaa kertoa. Päivittäinen Dentastix vähentää hammaskiven muodostumista jopa 80% ja pienentää ientulehduksen riskiä. Ja koirasi saa keskittyä koirien juttuihin. Pedigree julistaa huhtikuun koirien hampaidenhoitokuukaudeksi. Vie sinäkin koirasi hammastarkastukseen eläinlääkärin luo. Lisätietoja osoitteesta pedigree.fi. Pedigree Dentastix. Päivittäinen hammasharja. Särkyä. Onneksi sille ei tarvitse antaa periksi. Paikallista särkyä hoidat Mobilaatilla. Mobilaat on ainoa särkyvoide, jossa kolme lääkeainetta yhdessä poistaa turvotusta, tulehdusta, särkyä. Mobilaat. Yksi voide, kolme vaikutusta. Inspiraatiota tarjoaa Citibank. Inspiraatiota tarjoaa Citibank. Tiina, 28. Jo viides kerta kihloissa. Jokainen tarvitsee Lotus-hetken. Lotus Soft Embo. Pehmeä ja luotettava. Uutta Lotukselta. Lotus Just One. WC-paperi, joka on niin vahva ja imukykyinen, että vain yksi arkki voi riittää. No, huonot pystyyn. Nyt saa madot kyytiin. Aksilur. Madottoman hyvä olla. Säästöpankin hyvän päivän avaus, eli aloita säästämään hyvän päivän varalle. Hyvän päivän varalle säästäjän aamut ovat täynnä valinnanvapautta. Miellyttävää varmuutta, että käytössä on säästöjä, kun niitä johonkin mukavaan tarvitsee. Säästämisen asiantuntijana autamme tekemään jokaisesta päivästä hyvän päivän, juuri sinulle mieluisalla tavalla. Kartuta valinnanvapauttasi ja aloita säästäminen hyvän päivän varalle osoitteessa hyvänpäivänavaus.fi. Eläköön elämän rikkaus. Koska oma pikkujätti on 2 kertaa tiivistetty, me käytämme vähemmän vettä, 40% vähemmän materiaalia ja vähemmän rekkoja. Kärsitkö astmasta tai hengenahdistuksesta? Kokeile suolapiippua. Are you ready? No. Give me Pepsi Max. Come on, Jack. Don't give up now. Show him what you got. Look at me. It's your time. Come on. Kulta, mistä pidät minussa eniten? Tästä, tästä, vai tästä? Vastustamattoman kaunis. Helmiäisuute kaunistaa kainaloidesi ihon. Nivea Deo Pearl and Beauty. Ensimmäinen kauneusdeodorantti, koska kauneus on hyväily. Jade. Ihmiset. Muoti. Kauneus. Ja aina yli 20 sivua terveyttä. Uusi Jade nyt lehtipisteissä vain 395. Jade. Tuntuuko, että et koskaan pääse eroon jalkasienestä? Kokeile käänteen tekevää Lamisil Soloa. Riittää.
riittää, kun levität sitä vain kerran molempiin jalkoihin. Lamisil Solo muodostaa jaloillesi huomaamattoman kalvon, josta terbinafiini lääkeaine kulkeutuu ihosi. Sen sientä tappava vaikutus säilyy ihossa jopa 13 päivää. Yksi kerta ja sillä selvä. Lamisil Solo, ainoa kertahoito jalkasieneen. Intersportin fillarikausi polkaistiin käyntiin. Tule valitsemaan luotettava matkakumppani meidän suomalaisten suosimasta Nopsa-mallistosta. Ja tee samalla ekoteko. Pyöräilemällä pidät huolta niin itsestäsi kuin ympäristöstä. Esimerkiksi naisten citypyörä Nopsa Jatsi 3-vaihteisena vain 349 ja 7-vaihteisena 399. Ajonautinto alkaa Intersportista. Inspiraatiota tarjoaa Citibank.